I have Johanni Honkanen, the Finnish women's national team coach, and he's here to talk about what just happened, what happened in the pool. Finland lost to Germany, and the bronze medal was close. It was just a 1 point difference. Your feelings and analysis of the game? Mun mielestä me pelattiin tosi hyvä ottelu. Me tiedettiin, miten Saksa pelaa. Me oltiin jo kerran pelattu niitä vastaan. Ja me tiedettiin tavallaan omat vahvuudet. Me ei nyt tällä kertaa pystytty ihan niitä omia vahvuuksia hyödyntämään sillä tavalla, kuin mä olisin toivonut. Pelattiin kuitenkin tosi hyvää peliä. Annettiin kunnon vastus. Saatiin hyviä tilanteita myös toiseen päähän. Ja tänään oli Saksa sen verran parempi, että voitti 1-0. Before the game, I spoke with one of the German players. She said that their strategy this time around would be to get down on the bottom when they were attacking and not to come over and float up. Yeah. Actually, I think they... luulen, että he kuitenkin tuli yläpuolelle jonkun verran. Me saatiin aika hyvin puolustus pidettyä hyvin kasassa. Me saatiin hyvin karvottua pallo pois. Me oli hyvin hyökkäjät aina paikalla, kun tarvittiin. Pystyttiin pitämään pohja kiinni. Et loppujen lopuksi kauhean vaarallisia tilanteita ei tullut. Se oli harmi, että me alivoimatilanteessa sitten se 1 maali päästettiin ja sen takia hävittiin tää peli, mutta mun mielestä me pelattiin tosi hyvää peliä ja Saksa pelasi myös hyvin, että siinä mielessä kiitokset heille, että oli hyvä vastus. Many observers have commented that the Finnish women's team is very agile and fast in the water, very persistent, and is that part of your strategy, and how do you rate even faster? Meillä on semmoinen tilanne, että me ollaan tosi nuori joukkue ja nuori, innokas. Ei ehkä ole pelikokemusta tällä hetkellä vielä ihan selvästikään. Ei ole niin paljon pelikokemusta, että olisi voitu pelata loppuottelussa. Ja kuitenkin tavallaan se, että me ollaan tehty nyt tosi hyvää työtä. Pelaajat on kehittynyt tosi lyhyessä ajassa hyvin paljon eteenpäin. Ja mä kyllä tosi paljon näen tavallaan tulevaisuutta meidän joukkueelle, että jos vaan tää porukka jaksaa jatkaa ja treenata, niin meillä on hyvä tulevaisuus edessä. Can you describe a Sisu moment? One player from Finland or any other team that you saw and you said that was really Sisu at the individual level? No mä sanoisin, että meidän nuorin pelaaja, 17-vuotias Mari Pesola, hän on semmoinen sisukas pelaaja, joka sisulla aina uudestaan ja uudestaan yrittää tavallaan pienestä koostaan huolimatta ja jaksaa painaa ja tehdä töitä. Et mun mielestä se on sisua. Now, a question that I'd like you to answer. What is Sisu and what role does it play in the sport of underwater rugby? Yeah, okay. Sisu is like a feeling. We have saying that if you have enough sisua, then you can take a big rock and turn it around and go through the rock. And that's the sisu. It goes through the rocks. An underwater rugby ball is not a rock, though. Yeah, but actually, in this game, I suppose that the sisu is the thing what keeps us going. And as I said in Finnish, that Mari Pesola, our youngest player, 17 years old girl, he's very small, but she has so much sisu that he goes and goes and goes and try and get the ball and goes again, and that's the sisu. So she's the MVP for your team this year? Yeah, I suppose so. Okay. Well, thank you very much, and do you have any predictions for any of the other finals that are coming up? Or the bronze match? Oh, I hope that Finnish men team play well, so I would like to see them at the medal ceremony, so that's fine. And predictions for the gold? Gold for the girls. I suppose Norwegian has a good team. We haven't played against Sweden, so I don't know actually how fast they come and how hard they come. But I know because we played yesterday against Norway and they were so good players and good game that I suppose Norway is going to win. And on the men's side? Men's side, I suppose, of course, Finnish team lost the game against Norwegian. So
I say that Norwegian is going to win. All right. Both goals goes to Norwegian this year. I suppose so. All right. Well, hope to see you again in 4 years. Thank you very much. Okay, thank you.